Piti pistää oikein kameran nauhoittaa, että jos nappaisi tommonen salama filmillä, kun nyt iskee ihan vittuun lähellä. Siis alle puoli kilsaa. Silleen, että paukahtaa, että sattuu korviin. Hiukan eri meininki kuin Suomen ukko. Vittu. Oli just tiskaa astioita ihan oikeesti. Kattokaa. Jaha, nyt tulee rakei. Ei jumalauta. Ihan kuin Suomen juhannus. Hei vittu. Ihme paikka. Ei jumalauta. By the way, tuo mikä näkyy tollanen toi lasinen rakennus. Ja toi lasinen rakennus, ne on Grazialan yliopisto. Et ei hirvittävän pitkä koulumatkaa. No niin, heti kun mä pistin kameran päälle, niin sit loppus se salama. Tietysti. Ai niin, joo, muuten sähköt on poikki. Mä olin just tietokoneella juttelemaan Toni ja Mikankaan, niin ne kaksi salama iski tuohon alle kilsan päähän ja siitä joku 10-20 sekkaa. Sähköt poikki. Ja voi olla, että ei tule ihan niin nopeasti takas kuin jossain Suomessa. Mahtaaks noin näkyy? Tää näyttää niin pirun kirkkoa. Ei se mitään näe. Eikä näe kyllä varmaan salamakaarassa paukot.